ProWeldin Jussi, terve. Seuraavaksi tehdään ProWeld-kobottiasemalla putkihitsaustyökalulla tuommoinen ympyrärata. Eli hitsataan tämmöinen putkilähtö levyyn kiinni. Sama juttu kuin muitakin ratoja tehdessä. Meillä on täällä tämä neliportainen opetuspuu. Ekana lähestymispiste, niin edelleen aloituspisteet, hitsausrata ja poistumispiste. Ja nyt kun me tehdään ympyräliike, niin meidän pitää huomioida polttimen kiertyminen. Eli meidän ei kannata lähteä tältä puolelta liikkeelle, koska siinä tapauksessa meillä poltin pyörii täällä mutkalla ja lanka ei enää kulje. Eli meidän kannattaa ottaa ikään kuin ennakkoa. Hitsataan tuolta vaikka tuolta puolelta ja tehdäänkin rata niin, että se ensin avaa tuon polttimen ja sen jälkeen kiertyy puolikierrosta lisää. Eli kun lähdetään tekemään nyt ohjelmaa, niin siellä onkin lähestymispisteet valmiina. Otetaan tuohon vaikka yksi lähestymispiste. Tuonne voidaan laittaa toinen lähestymispiste ja painetaan siitä pitkä painallus, jolloin mennään hitsauksen aloituspisteeseen. Viedään lanka sinne aloituspisteeseen, kuitataan se sinne sinisellä, painetaan pitkä painallus. Ja nyt kun me tehdään ympyrärataa, niin me tehdään ne tallentamalla punaisella napilla. Ja kun meillä on putkityökalu päällä, niin meillä riittää, kun me tallennetaan aloituspisteen lisäksi välipiste ja loppupiste, jolloin ohjelma tunnistaa, minkälainen halkaisija meillä on, minkä ympäri me hitsataan. Eli nyt laitetaan tuonne välipiste, tallennetaan se sillä punaisella ja laitetaan ympyrän kolmas piste tonne noin. Nyt sinne tuli kaari ja nyt meidän pitää huomata, että kun me hitsataan ympäri tämä putki, niin poistumispiste meidän pitää laittaa tänne lopetuspuolelle. Eli tallennetaan tonne se lopetuspiste. Eli painetaan pitkä painallus, jolloin poistumispiste on tallennuksessa, kuitataan se sinne ja laitetaan tänne vaikka muutama poistumispiste, millä saadaan poltin turvallisesti kotiasemaan. Nyt laitetaan ohjelma päälle. Ja noin se lähtee. Ensin menee tuonne taakse. Nyt tullaan aloituspisteeseen ja nyt se lähtee kiertämään putkea ja oletuksena tässä putkityökalussa on, että se kiertää täyden 360 astetta. Me voidaan myös määrittää sinne joku muu kiertokulma, esimerkiksi jos halutaan hitsata puolikas, laitetaan 180 astetta, jolloin se katkaisee hitsauksen täällä. Tai me voidaan tehdä niin, että pistetään sinne enempi, vaikka 370 astetta, jolloin se hitsaa 10 astetta yli siitä aloituskohdasta ja sulattaa sen mahdollisen aloitusvirheen siitä uudelleen ja saadaan virheetön jatkos. Ja nyt se tulee sinne loppuun ja sen jälkeen poistumisliikkeiden kautta kotiasemaan. Jes. Näin helppoa se on.